No oikein hyvää 2021 vuotta ja alkanutta vuotta ja tää nyt sitten pitkä analyysi, jossa nyt sitten käsitellään nyt viiden pelin ihan tän alkuvuoden nyt pelit ihan viimeisimpään nyt tästä niin tästä ja lähetään nyt tosta ihan Teska peli, kolmas päivä. Ihan vierasottelulla. Teska hyödynsi jokereiden virheet, huolimattomuus maksoi. Maalilla tappio. Tänään käppien virheet aina tietysti pieni. Puhutaan Teskan kokoista joukkueesta, niin joukkueesta ei virheitä löydy, niin siellä pienet virheet, niin siellä kyllä ne käyttää sen hyväksi. Et Jokerit oli lähellä käydä täyttä pistepottia. Teska Moskovan vieraana vuoden 2021 ensimmäisessä ottelussa, mutta vastustaja hyödynsi helsinkiläisten virheet kovalla kädellä. Jokerit pelasi todella vahvan ensimmäisen erän ja otti johdon ylivoimalla, kun Jornan iski kauden 11 osuman komeasti Brian Olinin tarjoilusta. Teska oli alussa vielä joulutunnelmissa ja vieraat olivat hyvin voineet kasvattaakin johtoaan. Kotijoukkueet tuli avauserän lopussa tasoihin, mutta heti toisen alussa Oulin ohjasi Jesse Joensuun syötön maaliin ja Jokerit pääsi takaisin kuskin paikalle. Harmittavasti johto suli jälleen virheen seurauksena sekä ensimmäisessä että toisessa takaiskussa kiekko menetettiin omassa päässä liian helposti. Tulimme pelin hyvin ja pelasimme erittäin hyvän ensimmäisen kympin, jonka aikana teimme maalin. Sen jälkeen päädyt sotkivat vähän rytmiämme ja vastustaja tasoitti, totesi päävalmentaja Lauri Marjamäki. Toinen erä aloitettiin taas hyvin, mutta sitten tuli musta minuutti. Olimme aika isona osallisena tänään vastustajan maaleihin. Ne virheet pitää saada karsittua pois, päävalmentaja jatkoi. Teska oli toisessa erässä äärimmäisen tehokas ja otti nopeaan tahtiin 4-2 johdon. Missään vaiheessa Jokerit ei ollut pelillisesti vaikeuksissa lännen ykkönen kanssa, mutta maalipaikoissa vastustaja oli vuoden ensimmäisessä pelissä terävempi. Päätöserässä nähtiin vieraalta upea kiri, kun ensin Viktor Lööv ja perään Jordan nostivat Jokerit voittotaisteluun. Amerikkalaisen osuma syntyi jälleen ylivoimalla, joka oli tuhoisalla päällä. Kolmella yrityksellä Jokerit teki kaksi osumaa. Kolmessa erässä tapettiin kaksi alivoimaa ja pystyttiin sen jälkeen nousemaan Teskan tasoista joukkuetta vastaan kahden maalin takaa tasoihin. Mahdollisuus oli ottaa kaksikin pistettä, mutta pieni kiekollinen huolimattomuus maksoi meille tänään, Marjamäki mietti. Neljä tehtyä maalia Teskan vastaan vieraille on hyvä asia, hän lisäsi. Viihdyttävä taistelu venyi jatkojalle.
jossa Teska onnistui kaivamaan voiton jokereille 1 piste. Oli tyhjää parempi, mutta oma huolimattomuus jäi harmittamaan. Joo, ei ne virheet niinku Teskaa vastaan, niin se on häviö kyllä automaattisesti kyllä, että semmonen joukkue, että ihailen kyllä Teskaa, että ne niinku, se on joukkue, josta niinku, niinku esimerkki, minkä pitäisi joukkueen olla, että heikkoa lenkkiä saa etsimällä etsiä, kun sellaista ei löydy. Peli aaltoili vähän liikaa, emmekä yksilötasolla päässeet ihan siihen, mitä olisi tarvittu. Huippupelin voittamiseen tälläkin pelillä olimme lähellä voittoa, joten kyllä tämä uskoa antaa. Mutta pieniä asioita pitää vielä parantaa, Marjanmäki summasi. Andreas Lindback aloitti jokereiden maalilla 6. peräkkäisen ottelunsa, mutta joutui loukkaantumisen vuoksi sivuun 3. erässä. Janis Kalnin otti ruotsalaisen paikan ja pelasi ensimmäisen kerran sitten joulukuun puolivälissä. Lindback vamma vakavuudella ei välittömästi ottelun jälkeen ollut tarjota lisätietoja. Joo, aika kova ottelu ollut, mutta virheisiin kaatuu aika helposti tosta ja näin. Mutta siirrytään sitten suoraan seuraavaan peliin tästä. Joo, eli sitten otteluun 5.1.2021 otteluun, että se oli HK Sotsia vastaan. Jensen osui 2 Kalninsille 0 peli. Tää heti taas ollaan otettu oppia Teska-pelistä, että niin kuin kun iso joukkue tappio, niin sitten joukkue saattaa noustakin sen jälkeen, että saa virtaa siitä, että oppinut virheestä. Mutta se ei aina tarkoita tietenkin automaattisesti sitä, että oppis välttämättä, se voi jossain kohtaa muuttuakin, mutta se on vuoristorataa joukkueurheilu. Jokerit oli selvästi vastustajansa HK Sotsia edellä tiistai-illan vierasottelussa. Lopputulos 0-5 oli oikeutettu ja kasvatti helsinkiläisten pisteputken jo 5 peliin. Niklas Jensen iski ottelussa 2 maalia ja Janis Kallin torjuu kauden 3. 0 pelinsä. Peli Sotsissa oli jokereiden hallinta alusta loppuun. Läntisen konferenssin 10. olevat Sotsi oli ennen tätä iltaa 14 pisteen päässä pudotuspeliviivasta, joten joukkueen mahdollisuudet päästä pudotuspeliin ovat minimaaliset. Helsinkiläisten käyrä taas osoittaa vahvasti ylöspäin viime pelien suoritusten perusteella. Se oli joukkueelta tyylikkään ja ammattimainen suoritus, ei turhauduttu. Vaikka tehtiin ensimmäinen maali vasta 32 minuutilla, oikeastaan pelattiin koko 60 minuuttia hyvin, sanoi päävalmentaja Lauri Marimäki. No se on yleensäkin, se ensimmäinen erä saattaa olla vähän hakemista ja se voi olla maaliton, että siinä haetaan vähän niitä vähän tutkitaan vastustajaa, mistä se löytyy se heikko paikka. Muutenkin tämä oli kurinalainen suoritus, vain 1 jäähy otettiin. Joukkue sitoutunut ja halusi voittaa. Tästä on hyvä jatkaa kohti perjantaina, hän jatkoi. Avauserässä maaleja ei vielä nähty, vaikka ylivoimalla luotiin useampi makoisa paikka Sotsin. Sotsi selvisi onnella, mutta toisessa erässä jokerit vihdoin onnistuu ohittamaan Aleksei. David laukaus ponnahti Niklas Jensenin ja Sotsi maalivahdin kautta verkkoa ajassa 32.07.
Tämän jälkeen jokerit ei enää taakse katsellut. Heti perään osui Henrik Haapala usealla yksilösuorituksella ja hetkiä myöhemmin Jensen, jolla illan toinen osuma oli kaikkiaan kauden 14. Haapalan taas jatkoi hyvää viime pelien virettään, sillä hyökkäjän pisteputki on nyt jo 5 ottelun mittainen. 5+3. Yhteensä 8. Aika hyvillä tehoilla. Pelasimme oikealla tavalla koko 60 minuuttia. Emme panikoineet, vaikka ensimmäiseen maaliin kanssa kesti hieman pidempään. Päädyimme pelisuunnitelmassa, eikä suorituksemme muuttunut johtoasemassaan. 2 maalin Jensen kehui. Kolmannessa erässä Sotsi alkoi laukkoa hanakammin, mutta todellista uhkaa Kalnissin maalilla ei syntynyt. Latvialainen otti kauden 3. ja uransa 14. nollapelin KHL runkosarjassa varsin vaivattomasti. Torjuntoja tuli lopulta 19. Aika vähän torjuntoja. Et siinä on puolustettu aika hyvin sitten maalia kyllä. Jokerit iski päätöserässä 2 osumaa, kun Petter Rekin ohjaskin mahti Jesse Joensuun kautta verkkoon ylivoimalla aivan lopussa. Antti Blinster karkasi läpiajan ja viimeisteli kauden toisen maalinsa komealla harhautuksella, joka oli vaihtopenkin reaktio perusteella ottelun kohokohta. Antti ei ole sellainen pelaaja, joka tekisi 30 maalia kaudessa, joten oli hieno nähdä hänen onnistuvan. Hän on aina niin kohtelias, yrittää syötellä varmasti kaikki tekivät, kuinka innoissamme olimme penkillä hänen maalistaan, Jensse unelmoi. Jokereiden pisteputki on nyt 5 ottelun mittainen ja sijoitus läntisessä konferenssissa on 5. Pelejä jatketaan perjantaina kotikaukolossa, vieraana on Spartak Moskova. Olemme menossa oikeaan suuntaan. Tiedämme, että pudotuspelejä on vielä matkaa, mutta tällaisilla suorituksilla haluamme kasvattaa itseluottamusta, Jensen sanoi. Joo. Eipä sinne sitten enempää, että se oli nolla peli, se on aikamoinen. Ne on aika harvinaisia tuon tämmöisessä sarjassa, varmaan puhutaan KHL:ssä, että ne on kyllä, että tietenkin vastustaja ei selvästikään 19 torjuntaa jokereiden maalivahdille ja nolla peli. Se kertoo jo aika paljon, että sille ei vastustaja ole hirveästi maalille tullut, että niitähän pitäisi olla joku, jos olisi tuommoinen, niin joku, mitähän niitä olisi, 40 torjuntaa, 50 torjuntaa, joku semmoinen määrä pitäisi vähintään olla, että se niin kuin olisi koko ottelussa, niin se, että niin, niin koko ottelussa pitäisi olla, että siinä ei ole hirveästi tultu sitten sinne vastustajaan, on pysynyt, saatu pidettyä sitten. Onko sen Sotsilla vähän ollut jotain, ei ole ihan kyllä pelannut täyttä peliänsä kyllä, että sitten jos sitten siirrytään otteluun, niin anteeksi tuohon sanon vielä, että 4 peliä. Tässä on yksi juttu tuossa välissä sitten vähän. Yksi 8.1.2021. Peli tässä ja se oli Spartak Moskovaa vastaan, joo. Tämä on aika lyhyt artikkeli tuossa. Ja siinä joo, Vaisu esitys tosiaan, pisteputki ratkaisi, vähän oli Vaisu, eli 1-4, eli kotiottelusta puhutaan nyt jo. Vastustaja teki 3 enemmän. Näin se voi muuttua.
Jokereiden viiden ottelun mittainen pisteputki ei saanut jatkua. Perjantai-iltana kotihallissa Spartak Moskova oli hanakempi ja otti voiton ansaitusti. Vieraat menivät jo ensimmäisen 10-minuuttisen aikana kahden maalin johtoon ja pitivät kokeneen miehistönsä voimin pelin hallinnassa siitä eteenpäinkin. Jokerit ei saanut konetta kunnolla käyntiin ja sortui liikaa jäähyilyyn. Eli tässä on jäähyily, eikä saa kunnolla käyntiin, että sieltä ei saa sitä virettä käyntiin, niin se on kyllä, mikä tästä nyt ensimmäistä niin kuin tulee. Yksi maalikin, niin, tai yhden maalin siihen, sen jälkeen kun on tullut, niin sekin monesti saattaa joukkuetteluita nostaa, että se vire alkaa. Että sen huomaa monesti, että se on psykologinenkin vaikutus sit joukkueeseen. Että toisessa erässä helsinkiläiset oli mahdollisuuksia maalintekoon ja erityisesti Jornan nousi esille. Hän laukoi 13-1-3 kavennuksia ja oli miehelle kauden 13 osuma ja osui hetkeä myöhemmin sivuverkkoon. Päätöserän alussa Anttila karkasi alivoimalla läpiajoon, mutta Julius veti Spartakin maalilla pidemmän korren. Slovakia maalivahti nollasi perään jälleen Jornanin, mutta sai olla pelin lopun suhteellisen rauhassa. Moskovalaiset naulasivat päätösnumero tyhjiin. Heikko esitys kaiken kaikkiaan. Iso mysteeri, miksi näin oli. 7 alivoimaa ja 1 ylivoima. Ei siinä paljon lauluja lauleta, päävalmentaja Lauri Marjamäki summasi. Joo, aika heikko esitys kyllä, ettei tuonne kuin. En tiedä mitä siinä on, mutta se on vaan niinku, se on huippupelaajia voi olla joukkue täynnä, mutta sitten virheitä voi tulla silti, että se ei ole aina niin helppoa. Puhutaan urheilusta ylipäätäänkin, niin se ei ole. Ja tuuristakin on monesti kyse aina. Niin. Ei saatu sellaista suoritusta, mitä haluttiin. En tiedä, oliko mentaalipuolen juttu vai mitä, mutta vähän oli vaisu esitys, aivan liikaa otettiin jäähyjä eikä oltu kurinalaisia siihen suhteen. Siihen peli varmasti kaatui, kapteeni totesi. Jokerit, niin kuin sitten seuraava, tuossa sit otetaan tuohon sitten se. Joo, tässä nyt on. Sitten otetaan tähän väliin nyt sitten, toi nyt oli sen kummempaa, että toi niinku tähän väliin otetaan vähän tämmönen 4-6 päivää, lepo on tärkeä. Jokerit pelaa 4-6 päivään alkaen sunnuntaina ja kohtaan automobilisti kohdataan kahdesti peräkkäisenä päivinä. Brian Olin korosti levon merkitystä tiivissä tahdissa. Joo. Lepo on minun henkilökohtaisesti tärkeä. Siitä on vieraskiertueella jopa helppo saada kuin kotona, koska ei ole mitään ylimääräistä ohjelmaa, totesi kokenut hyökkäjä lauantaina lähtöpäivänä Hartwall Arenan Umenissa. Jokerit kohtaa automobilistin jälleen vielä Netvi, Himin ja Spartakin testit ovat kovia, mutta myös luottamus omaan pelaamiseen on jokereiden riveissä korkealla. Perjantaina kotipelit Spartakia vastaan oli hyvä esitys siitä, ettei KHL:ssä saa mitään ilmaiseksi. O'Neill onkin
luottavainen, että tulevissa ottelussa nähdään jälleen vahvaa tekemistä. Joo, ei se KHL:ssä mitään ilmaista ole tarjolla, kyllä että se vaatii kyllä ja tuo aika hyvä testi ja kyllä playoffeja ajatellen, että vieraspelaamisemme erityisesti on ollut hyvää viime vuosina, koska pelaamme yksinkertaisesti, meillä on tarpeeksi taitoa, kunhan pystymme menemään kiekon kanssa pohjoissuuntaan. Meillä ei ole hätää, amerikkalainen totesi. Sunnuntaina ottelu automobilistia vastaan alkaa niin 2 iltapäivällä Suomen aikaa, kyseessä jokereiden kotiottelu, sillä peli jouduttiin siirtämään lokakuulta tuonnemmaksi. Yrityksestä huolimatta ottelulle ei löytynyt sopivaa päivää Helsingissä pelattavaksi, joten käytännössä syystä kamppailu käydään Jekaterinburgissa. Se oli erikoinen kotipeli. Jokerit pelastusi kotiotteluita Venäjällä, kun näitä pelejä, jotka siirrettiin koronarajoituksien tai tämmöinen karanteenin takia. Oh, mennään sitten viimeisimpään peliin tossa, että sitten ihan tää viimeisin peli nyt sitten 10. päivä. Elikkä ei se nyt, elikkä se on tää pas nyt jo 10. elikkä tää liittää automobilisti on. Eli Anttila kiskaisi ratkaisun lopussa, jaksettiin uskoa. Tämä on ollut vierasottelu, joo. Niin, tai tietenkin tuossa on niin, kotiottelu. Niin, tämä on vähän onko Jaisankin pelattu, kato tuolla kulttuuriviihdekeskus Ufa Let's. Se on jännä, että vaan vieras paidoissa, että tätä vähän tässä kommentoida, että erikoinen tämmönen, että miksei ne kotipaitoja voinut ottaa mukaan. Voisi on toi nyt silleen, että niin ne varmaan siellä painas paljon varmaan ne rahtina saisi kyllä varmaan menemään, että Jokerit avasi 4 vieraskiertoon komeasti automobilistia vastaan ottamalla 3-2 voiton Jekaterinburgissa. Marko Anttila iski voittomaalin 3. erän päätöshetkillä. Vielä ensimmäisessä erässä maaleja ei nähty, mutta toisen alussa Jokerit otti johdon David osumalla. Automobilisti kuittasi tasoituksen nopeasti ylivoimalla, mutta ei enää tämän jälkeen erikoistilanteessa juhlinut. Alex Grant taas iski vastahyökkäyksen, Jokerit jälleen johtoon heti tasoituksen jälkeen. Sklendinkalle osuma oli kauden 5. ja Grantille 4. Aika hyvin tuolla mennyt. 3. erässä Grantilla oli epäonnea, kun Pavel Datsjukin maalille nostama kiekko meni hänen kauttaan sisään. Jokerit ei kuitenkaan jäänyt tilanteessa harmittelemaan, vaan pelasi vaavan toisen puoliskon ylivoimalla. Tulosta ei saatu aikaa, mutta 4 ennen päätössummeria Marko Anttila sivalsi kauden 6. maalinsa. Jokerit edelleen. Maalin johto piti loppuun asti. Janis Kaldin oli jälleen kerran rauhallinen ja varma otteinen tolppien välissä. Voiton takuumiehenä torjunta ja latvialaiselle kertyi lopulta 26 ja voitto oli hänelle 12.
Tulimme erittäin hyvin peliin, mutta toisessa erässä jäi parannettavaa, vaikka teimme 2 maalia. Kolmas erä oli taas hyvä, mutta hyvä vaikka tulikin oma maali. Siitä jaksettiin uskoa ja tehtiin tärkeä voittomaali. Hieno kotivoitto täällä Jetsburgissa, päävalmentaja Lauri Merimäki sanoi. Markus Hännikäinen pelasi ensimmäisen kohoaloittelunsa ja pelasi jokeripaitaan liki 7 vuoden tauon jälkeen. Aika hyvä. Hyökkäjä ensimmäinen ottelu oli viime maaliskuulta AHL:ssä, mutta pitkästä breikistä huolimatta peli sujuu heti maalikkaasti Anttila ja Antti Plimster rinnalla. Oli tärkeä, saatiin vihdoin ja viimein Hännikäinen takaisin. Ensimmäinen peliksi ihan nehjä suoritus, koska ei varmasti ole helppoa tulla noin pitkältä tauolta takaisin. Hänestä on melkein vielä paljon hyötyä, Marja Mäki totesi. Andreas Lindback ollessaan loukkaantuneena, Janis Kallin on luvassa paljon minuutteja. Venäläismediaa kiinnostaa ottelun jälkeen, onko Samuel Jukurille tulossa vastuuta seuraavassa peleissä. Vai voi olla, että jossain vaiheessa tulee katsotaan sitä rauhassa päivä kerrallaan, Marja Mäki vastasi. Ne pelaavat sitten seuraavana päivänä, eli sitten tästä niin kuin huomenna pelaavat sitten toisen ottelun, jos sitten nämä isännöi sitten nämä toistepäin tämä järjestys. Mikä sitten on tilanne, niin katsotaan sitten seuraavan analyysin merkeissä. Mutta näin ensimmäisen vuoden analyysi tuossa tehty, nyt oli aika pitkä video, tehtiin tätä nyt tässä, kun otettiin tämän monta samaan yksin tein, että. Mutta tämä vuosi tästä, ei toivotaan nyt vähän parempi koronan suhteenkin, että pystytään noita, mutta eipä sen enempää, moi.